voimistelijoiden Annamari Maaranen. Maaranen Tampereen voimistelija, ole hyvä. Loistava urhovoltti taittain. Siinä on jo reilusti ilmaa tuossa loppulennossa. Maaranen on 19-vuotias voimistelija tuolta Tampereelta. Häntä valmentaa Igor Cherepov ja Riitta Harju-Villamo. Parhaimmasta saavutuksesta Annamari Maaranen on ollut maailmankapin palon finaalissa. Alas tulossa pieni askel eteen, mutta se ei tuota kokonaisuutta pilaa.